No niin, Vossa Suomi on ihan minkä maalaisuutta, vaikka ne kerralaisia ei mua kiinnostaa. Jos pelataan tällaista Base After Base -mappia Geometry Dashissa. Katsotaan toimiiko. Tässä on hyvä biisi. Ui, meni vähän pitkäksi. Mitä? Miten mä kuolin? Mä tänään vaihdan mun taustakuvan ja kaikki. Ei mitään, mä vaihdoin tänään. Vittu! Vaihdoin tänään taustakuvan ja näppäimistön. Niinku tän puhelimen. Niin mä näytän kohta, mä vedän eka tän niin hyvin läpi kun mä pystyn. Vittu! No niin mä näytän nyt tällaiseksi. Tossa on tällainen niinku kello. Oho. Mulla oli ennen sellainen. Porsche. Tausta ja siis mikä tää on. Aha. Jatkuu. Odota. Ei vittu. Näin. Ihan helppoa. Tää on ihan helppo. Se kato, kun tää on ihan helppo ja monta, että se pelissä ihan katon paska. Javaturvakin nyt lähtee. Mitä mä painoin siinä kohdassa? Nyt menee. Okei, Lokin. Ja. Oi vittu. Noin Lokin. Okei. Voi vittu.
Mitä? Minä painoin tossa kohdassa tuota noin. Vittu! Tiedetään se Solaren. Mä menen nyt sinne. Voi saakeli. Kyllä mä pääsen sinne asti. Ei voi olla niin vaikeet oikeesti. Ei voi olla. Ei voi. Se ei käy kärkeen. Mitä? Okei, mitä? Ja mulla tulee koko ajan täällä jotain temmoileksi. Ei kannata tilaa temmosta mitään. Pitäis päästä tää alku se yksi hyppy, niin sit tää loppu on ihan helppoa näin. Ei! Niin, tuossa oli se piikki. Kun mä tuon mustan kohan pääsin läpi, tää on ihan helppoa. Äijää. Tää on se, missä mä pääsin tuon. Nyt mä vaan kamppasin liian aikaisin. Pum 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 pum. Let's go. Mitä? Eiku, niin mähän tuun tosta lähes pieneksi. Nyt juma oikeesti. Vähän toi on vaikea toi pieni kohta. Tää just hyppää justeita melkein niinku tässäkin, jos sä hyppäät vähän liian. Onko lokin? Ja mitä mulla tulee aina näitä mainoksia? Let's go! Oikeesti mun on pakko.
Joo. Ai mä pääsin! Oh, yes. Oye, vamos ya. Okei. Tää on siis seuraava päivä, kun mä kuvaan tätä. Luutsasin vähän hankkeuden skini. Eikö se ookin hieno skini? Uuden skinin uudella yrityksellä nyt lähtee. Ole. Nice. Pitäis pitää turpakin, mä muutenkin kuolen viikallisella koneella. Ois vähän mekaaninen. Vähän on mekaaninen. Mä jo pelkästään, että mä hyppäsin väärästä kohdasta. Ui. Mennä siitä tipahtaa tässä. Ole ja läpi. Vihdoinkin, mutta se olisi tällä kertaa... Oho, mitäs? Oho. Joo, siis... Joo, lähtee uuden kerran. Upsis. Juu, mä kuvitaan videoja ja se olisi tällä kertaa.